Kuuletteko, miten lintu visehtää? Kevään ääniä. Se on tiistakki uamu. Hieno keli, mutta pakkassa on pikkupakkanen olvi. Nyt seuraavaksi minä heitän kaikki kletjut pois. Saat tulla nyt näkemään kaiken. You see everything is clear now. Heitän kaikki kletjut pois. Valmistautukaa hyvin tähän spektaakkeliin, joka... No, tulehan kouleet. Joo, eli joutas jo ketjut pois tuosta tästä vehkistä. Mennä kun joutuu tuossa pihatiellä ajelemaan, niin mennä tuo tie särkyy, kun ketjien kanssa roll. Ihan minä metäsen niin pitkä ilman ketjuja talalla. Kohta piäsen mä rupeen. Mitenköhän nämä nyt olikaan sitten? Minä tuohon jättäisin ne. Ja sitten vettää tuonne nurkkaan ne hakkipilikkeen tuohon viereen. Se on tuolla asti on tuo liitosalue. Ja ne tässä kun heitän pois ja pakittaa. Mitenkäs se tuolla? No ketjut on kyllä hyvin pelannut, ei siinä mene. Nyt ei tosiaankin, muuten sais pelkkä mehtäajo ois, niin kun joutuu tuosta pihan poikki ja pihatiellä ajamaan. Mustalla mullalla joka kohta. Se liitosalue on tuolla. Mä taitaisin nuo ketjut tuohon ensin. Jos ajan tuon lämmittimen ohi vähän, niin mä saan tämän ketjun sitten. Sen irti. Sitten tuota päkitän vähän sen, niin saan sitten tuon ketjun ohi. Se myö tehty. That's the way. I like it. That's the way. Joo. Niin se on tuo, niin That's the way. I like it, tituti. Se mitäs melkein tuo olla tuo. Tuossa on muuten nipekset on tuossa. Sitten pitäis olla tuo jakoamma. That's the way, tiluliluli. I like it, tiluliluli. That's the way, tiluliluli. I like it, tiluliluli. Mä ajan sitä vähän eteenpäin. Eteenpäin elävän mielin. Niin tullaan tuo kohta tuolta ja saan nuo tuolta. Tuolta niin saan tuu nuo saan tuolta. Tuota ja tuohen pietä ja näin, that's the way. I like it, tiluliluli. That's the way, tiluliluli. I like it. Kato, mietitkä asiat. Ehkä valoppana. Tänä minä perkele on paljon näitä päätöksiä heti uomusta. Panenko valot vai käynnistänkö raktorin? Niin hirveästi vaikeita päätöksiä heti uomusta on. Pyhiin jälkeen vielä on niinku tahmoip.
vielä enemmän niin kuin hirttää kiinni ja on niin kuin elämän niin on feeling cool. That's the way to be cool. Lulululu. Paskalla jäin ajoa tuon lämmittimeen pialle tuossa. Epähuomiossa panin ensin taaksepäin, mutta eteenpäin panin tuon vaihteen pialle. Se on, niin kuin tavallaan nurinpäin on tuo vaihekaavio massikkaan verrattuna, niin se pitää, se on se oma tyhmyys, niin se, tässäkin niin huomasitte, että on valtavan typeri ja suomaton ja kaikkea mahdollista. Hyvä homma. Joo. That's the way, tiluliluli. I like it, tiluliluli.
pois kun ajaa, niin tuota pakittellaan, niin pitäisi lähteä pois pian. Go away. Tuohon tällä kuiva paikka niin he on. Pistävät vastaan ihan kunnon. No, eiköhän se sei. Kello on kohta lahjomaton ja laadukas rohja on kohta 10:50. En lähde ennen kuormoa hakemaan. Tää huomenna lähtee ajelle. Ihan kallin. Tää se siitä. Joo.
No nyt minä heitin kaikki ketjut pois. Näette kaiken alastumaan totuudenne. Ei tuule juuri yhtään.